Arvoisat juhlavieraat, hyvät lehdistön edustajat. Mulla on suuri ilo ja kunnia saada toivottaa teidät tervetulleeksi tänne Vantaan Viinikkalaan, Suomen laajimpaan logistiikka-alueen ja Volvo Truck Centerin peruskiven muuraustilaisuuteen. Tämä nyt rakenteella oleva tulevaisuuden Volvo Group Truck Centerin myötä vahvistamme läsnäoloamme täällä Suomessa. Tämä merkittävä investointi on osa Volvo Finlandin Suomen verkoston määrätietoista kehittämistä ja osoitus siitä, että olemme sitoutuneita suomalaiseen yhteiskuntaan ja työpaikkoihin. Tänne ensi syksynä valmistuvassa Volvo Group Truck Centerissä ja Bus Centerissä huolletaan, korjataan ja myydään kuorma-autoja ja linja-autoja sekä koulutetaan huoltomekanikkoja. Me järjestetään myös ammattipätevyyskoulutusta kuljettajille. Suhtaudumme kaikkeen tekemiseemme intohimoisesti, myös toimitiloihimme. Haluamme olla suunnan näyttäjä ja alan edelläkävijä myös uuden Truck Centerin suunnittelussa ja rakentamisessa. Työntekijöidemme turvallisuus on meille kunnia-asia. Toimitilojen toteutuksissa tullaan hyödyntämään uusinta tekniikkaa ja ratkaisuja, jotka varmistavat 220 työntekijämme entistäkin turvallisemman ja tehokkaamman työympäristön. Tavoitteemme on olla tulevaisuudessakin asiakkaidemme paras liike- ja yhteistyökumppani. Ensi syksynä valmistuvan modernin toimipisteen avulla pystymme takaamaan asiakkaillemme parhaat mahdolliset palvelut, jotka ovat entistäkin helpommin saatavilla. Ympäristön huomioon ottaminen on ollut meille tärkeää läpi koko tämän suunnitteluprosessin. Työskentelemme aktiivisesti vähentääksemme toimintojemme ympäristörasituksia, myös kuljetusalan ympäristörasituksia yleensä. Niinpä energia- ja ympäristövaatimukset ja standardit ovat olleet tärkeässä roolissa tämän suunnitteluprosessin aikana. Meillä on tärkeää, että pystymme läpi tämänkin rakennushankkeen toimimaan perusarvojemme mukaisesti ja tekemään valintoja niihin perustuen. Toimitilamme tullaan toteuttamaan LEED V4-standardin ehdot täyttäväksi. Olemme iloisia, että saamme tehdä tässäkin hankkeessa yhteistyötä Suomen parhaiden kumppaneiden kanssa. Haluankin kiittää toimitilojen projektijohtourakoitsijana toimivaa suomalaista EKE-yhtiötä sekä Rambolia, joka vastaa tilojen kokonaisvaltaisesta toteutuksesta. Kiitos kuuluu myös Vantaan kaupungille erinomaisesti sujuvasta yhteistyöstä. Markkinatilanne on tällä hetkellä haastava, mutta me uskomme tähän alaan vahvasti. Tavarat ja ihmiset tulee jatkossakin liikkumaan Suomessa kumipyörillä, sillä muuta yhtä tehokasta vaihtoehtoa ei ole. Ja seuraavaksi onkin sitten aika siirtyä itse peruskiven muuraukseen. Vesi tiiviiksi tiristys. No niin, nyt se on tiivis ja sitten siirrytään tonne varsinaisen peruskiven luokse. Niin, sinne vaan. No niin, olkaa hyvät sieltä. Ken haluaa tulla mukaan muuraukseen, niin siihen vaan.
Nostetaan, jos siellä kenellä on, niin... Tää on toimitusjohtajan rooli, kato sillä aika. Hyvä. Tää on mun ihan huippupäivä, koska mä oon tosi rekkamies ja Volvo on jäänyt. Aivan. Tää oli ihan...